vaikka otin yli ennustuksen tänään. Sun kissas on saatanan ruma ja vitun ärsyttävää. Aivan niin kuin on myös sun huono tyttöystävä. Se helvetin tyhmä lutka jätti sut jo kerran. Etkö vois mun kanssa vielä olla edes hetken verran? Olet niin ylisepö ja kätevä käsistäs. Miksit sä haluu, että on sun paras tyttöystävä? Paras, paras, paras tyttöystävä. On epic fail. Random. Epic fail.